rikkomalla, niin kyllä se rupeaa sitten näyttämään täältä. Itse asiassa mä suosittelen kaukonautaa tuohon. Pistää sen vähän nopeutettuna ja Benny Hill-musiikki päälle. Siitä tulee hyvää viihdettä. No niin, lisää viihdettä on luvassa Eetu Luostarisen insertin muodossa. Tutustutaanpa hieman tähän Kalpan nuoreen sankariin. One shot, one opportunity, to seize everything you ever wanted, one moment. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there's vomit on his sweater already, mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out, he's choking how, everybody's choking now, the clock's run out, time's up, over, plow, snap. Eetu on persoonana tosi tunnollinen ja hyväkäytöksinen nuori, joka ehkä mitä enemmän ollaan oltu yhdessä ja on vapautunut, niin sieltä alkaa tulla paljon enemmän sellaista niin kuin huumoria ja velikulta-meininkiä, sellaista pientä velmuilua, joka on ehkä alkuun ollut vähän arkuutta näyttää sitä, että se oma persoona on tullut vahvemmin. Todella vahva tahtoinen. Myös että semmoinen tunteella menijä ja pelaaja ja aika hyvän tuulinen ja positiivinen persoona. Riistää ja raastaa pelaaja, jolla on kuitenkin taitotaso korkealla, että pystyy olemaan hyökkäyssuuntaan, niin meille iso palanen ja urheilullisuus on hänen kohdallaan niin aika korkealla. Se, että Samilla on pitkä historia NR:ssä ja muutenkin pelaajana, niin merkkaa kyllä sillä aika paljon, että sieltä saa paljon oppia ja tulee paljon vinkkejä ja kaikista kannattaa ottaa kyllä kiinni, että tietää mistä puhuu. Mun vahvuudet jääkiekkoilijana varmaan on semmonen taistelutahtoinen peli ja sit just tykkään pelaa kahteen suuntaan ja jakaa paljon kiekkoa. Pelin sisällä varmaan isompi juttu on just hyvä fiilis tulee mun mielestä ehkä omasta mielestä ehkä enemmänkin hyvä syöttömaali kuin maali. Et mä oon varmaan vähän sitä tyyppiä, että tykkään just takaa sitä kiekkoa ja syöttää paljon, niin mun mielestä syöttö on paljon isompi juttu kuin se maali. No mä sytyin varmaan eniten peleissä just kova tempo ja sitten tietysti yleisöstä tulee paljon voimaa ja just kotiyleisö eessä kun pelaa, niin se on kyllä hienoa aika. Sitten isot pelit tietysti, että niissä on iso panos, tykkään pelaa kyllä niitä pelejä, että niissä mennään sitten kovaa. Luostarisella on kaikki eväät ottaa isoja kehitysaskeleita liigassa ja sitä kautta haaveet NHL-ammattilaisuudesta eivät ole tuulesta temmattuja. Millainen sitten on nuoren miehen asenne ja tahtotila elää ja hengittää huippu-urheilijan elämää, jota päävalmentaja Kapanen tuo omassa filosofiassaan vahvasti esiin Kuopiossa pelaaville nuorille lahjakkuuksille? Siellä on vielä sitä nuoren miehen osin tietämättömyyttä, ehkä ajattelemattomuutta tietyillä hetkillä me käytiin läpi. Koko joukkueen kanssa tuossa harjoituspeli kotitaipaleella, niin näitä valintoja, yön limuvalinnat ja kaikki semmoiset. Mutta kyllä siinä se on määrätietoinen nuori mies, joka on paneutunut asioihin, on loistavassa fyysisessä kunnossa. Pelireissulla tultiin yöllä poikkea jostain. Siinä ostin Smurf-limpparia ja Sami tulee vähän kertoa siitä, että ei ehkä ole ihan viisaa ratkaisu siinä yöllä ostaa sitä limpparia. Et siinä sokerit kohillaan ja energiaa siitä. Ja ei ehkä ihan yötä vasten ole paras juoma. Sitten seuraavana päivänä, kun tultiin hallille, niin Sami esitti asia silleen, että laittoi läpinäkyvään muki 20 sokeripalaa. Sami halusi näyttää sillä, että ei se ehkä maailman terveellisiä vaihtoehtoja ole vetää limua. No se on tietysti hyvä asia, että niinku coachit välittää, että silloin huomaa, että niitä kiinnostaa auttaa se kehittäminen. Ja se on tietysti hyvä juttu, niinku valmentaja oikeasti kiinnostaa ja auttaa mua menemään eteenpäin. Ei jätetä Eetu Luostarista tähän, vaan jatketaan Ismo Lehkosen kanssa. Carolina Hurricanesin kakkoskierroksen varaus 2017. Millaisen pelaajan he varas? Millaisen pelaajan? No, heidän toive on, kun mennään kakkos-kolmoskierroksen varaus, että tämä tulee enemmän tai myöhemmin olemaan heille sellainen palikka, joka pystyy olemaan top 9 hyökkääjä. Ja lähtökohta on varmasti se, että puolustussuuntaa ei saa vuotaa.
Eli sä oot niin riittävän hyvä kiekollisesti, että se peli ei käänny omiin. Päinvastoin sä pystyisit luomaan jotain. Plus sitten, että mennään siihen, kun vastapuolella on peliväline, niin sä pystyt aukottomasti olemaan miehen ja maalin välissä ja erittäin kova kamppailemaan. Et siinä on aikamoista työsarkaa kyllä Luostarisella. Niin kuinka kaukana se NHL-kaukala on tämän miehen kohdalla? Lähetään nyt 24 kuukautta on semmoinen savotta, että niin siinä kun tekee töitä, niin, tai sanotaan 22-21 kuukautta, että mennään parin vuoden päähän, niin jos kaikki menee hyvin, pysyy terveenä ja sä teet oikeita asioita fysiikkapuolella, oikeita asioita jään puolella ja sä oot oikeanlaisessa roolissa ja sit sä opettelet peliä sillä lailla niin, että sä oot molempiin suuntiin pelin eron. Niin on koskaan muistettava, että Karoliinalla on hyvä joukkue. Mä katsoin eilen yöllä niiden pelaamista, niin siellä on nuoria poikia, erittäin luisteluvoimaisia, erittäin taitavia ja siellä on erittäin vaativa valmentaja. Ja sieltä saisi suomalaista tukeakin. No siellä on joo, saisi suomalaista tukea kyllä. Että siellä on muutamia hyviä suomalaisia. Farmissakin on kasvamassa vielä muutamia suomalaisia. Niin, Eetu Luostarinen, aika isokokoinen pelaaja. 20 vuotta ikää mittarissa, molempiin suuntiin tekee töitä, mutta mitä asioita sä kehittäisit nyt seuraavaksi hänen kohdallaan? Luistelunopeus, luistelukestävyys, luistelutaitavuus ja sitten me tullaan puolustuspelikovuuteen. Jos Parkkovi on esimerkiksi näistä sellainen, joka pystyy riistoja tekemään koko aika omalla kovalla kamppailemisella, plus että irtokiekko pelaaminen, että sun pitäisi peliä kohti pystyä sentterinä. Puhutaan nyt semmoinen 10-15 irtokiekkoa metsästään ja sitten peliä kohti, niin pystyisi 3-4 kiekkoa riistämään, niin ne on kovia lukemia, niin sitten se helpottaa kyllä älyttömästi. Et kyllä tekemistä riittää, että se on niin kovaa leikkiä, tuo vauhti on niin kovaksi mennyt. Ja kaksin kamppailupelaaminen, että sä et voi väärille puolelle joutua pelissä kertaakaan, muuten se näkyy. Koska nyt ei puhuta mistään Patrik Laineesta, että et maalin tekeminen tai pisteiden tekeminen ostaa sulle hyvin aikaa. Sun on nämä puolustustehtävät, tämä pelin lukeminen, niin se pitää olla heti välittömästi tip-top, kun sä saat sen mahdollisuuden, koska se ovi saattaa aueta vain hetkeksi. Mutta mun mielestä mielenkiintoista oli tuossa Sami Kapanenkin sanoi äskeisessä insertissä sitä, että nöyrä kaveri, iloinen kaveri, kohtelias kaveri. Ja ymmärsin, että hän on monesti jäänyt treenien jälkeen vielä yksin jäälle hakkaamaan sitä kiekkoa. Mutta onko tuossa nöyryydessä myös joku toinen puoli? Mä en näe mitään muuta vaihtoehtoa. Mun mielestä ne on jo itsestäänselviiksiä, jos sä yrität päästä Pohjois-Amerikkaan. Jos sun joku noista pätkii, niin älä lähde ollenkaan, pysy kotona. Ja silloinkin rupeaa olemaan sillä lailla, että voittavissa joukkuessa, niin sulla menee sielläkin ovi kiinni ja peliaika vähenee. Et kyllä nämä on ihan itsestäänselviä juttuja. Ja Kapasen Sami on, mä arvostan häntä suuresti. Et yksi isompia syitä, minkä takia Arturista on sai niitä pelivälineitä, työvälineitä, kun Kapanen vielä pelasi silloin, niin se oli syitä, minkä takia hän oli opettelemassa noita. Et yksi sellainen paikka, mihin minä suosittelisin lähettää urheilijan alkuja ammattilaiseen tähtääviä pelaajia, niin Kuopio, koska Sami Kapanen on siellä. Se on erittäin innostunut valmentamisesta, se on erittäin kiinnostunut pelistä ja se haluaa valita vielä sellaisia pelitilannejuttuja, pelitavallisia juttuja, jotka palvelee sitä nuorta koko aika, että se pystyy pelin aikanakin kehittymään. Huippupaikka on Kuopio olla kyllä. Mä jäin vielä miettimään nöyryysasiaa. Onko se huono asia joskus? Vai tarvitaanko sen rinnalle esimerkiksi röyhkeyttä? Jos sulla on ihan oikeasti, sä oot ykköskierroksen top 5, niin silloin ei se ole niin karmeeta, että sulla on välillä vähän kukkopoikajuttuja on välillä. Mutta kun siinä on tämä kolikon toinen puoli, ihan oikeasti sun täytyy tehdä sitten tulosta ennemmin tai myöhemmin. Joku saa vähän pitemmän mahdollisuuden ja nämä top-jätkät niin saa vähän pitemmän mahdollisuuden. Mutta sitten siinä on tämä toinen, sun oikeasti täytyy olla franchise-pelaaja ja rupeaa ratkomaan niitä pelejä, että se kääntyy tosi nopeasti. Ja sitten sun on saatava sen kopin hyväksyntä, että koppi arvostaa niitä jätkiä, jotka tekee voittavia asioita, ja ne ei leiki voitolla. Ja sitten tämä isoin juttu, sun täytyy olla sellainen pelaaja, että sä oot coachin suosikkipelaaja. Ja millä tavalla sä pääset coachin suosikkipelaajaksi? Jokainen meistä osaa hahmottaa sen, millä tavalla sä pääset. Et persettä nuolen, vaan tekemällä kovia urheilusuorituksia vaihdosta toiseen.
Eetu Luostarisen otteita voi seurata tänäänkin tuossa Kalpa Jyppelissä, siellä ykköskentän sentterinä nuori mies pelaa. Mennään nyt